Ja taas muuten ollut tosi kiva, jos mä olisin jotenkuten selvinnyt tuohon ovelle ilman, että mä olisin tappanut noita vesseleitä. Ja ne olisi niin kuin tähän suolannut minua kyllä niin asentajalla, että siinä on niin kuin, voi että. Et niin kuin, nopeatempoiseksi peliksi tää kyllä haluaa katkaista tämän kulkemisen sulavuuden koko ajan. Setä on nyt kärttynen, kyllä. No aamukahvit kyllä ihan väärään kurkkuun. Mihin mä sit loikkaan? Oikeasti, mihin mä loikkaan tästä? Tohon? Ilmeisestikin näin. Johan. Ja tää minun sieppaa, että tästä ei pysty oikein pällistelemään ympärilleen. Ja tästä ei pysty kiipeämään. Okei, mutta mä haluan tonne ilmeisesti, koska tuo näkyy tuo puolapuu. Okei. No sit mä menen ohi. Kyllä, kyllä. Olisiko tässä nyt sopiva kohta? Noni, ja... Noniin, loistavaa. Ja... Okei, sitten pysähdy. Pysähdy nyt sen keinumisen kanssa. Noin. Vähän sivuaskelia, koska mä en halua hirveän montaa kertaa nyt tästä ottaa uudestaan tätä touhua. Joo, kosti. Jep! Ja sit mä täällä teen mitä? Mä haluun... Täh? Says he's got a runner in your area. Says they reported a lot of activity on that boat. But he's seen what he thinks is your guy on the top deck. Okei. Ja sitten mä ilmeisesti taas hivuttaudun sivuttaissiirtymällä. Näen mä. Ja kai tästä vaan... Jeesus, mikä loikka. Ja sitten tästä mä menen minne? Onks mun nyt tarkoitus niinkun... Seriously, mihin? Mun veikkaus on, että mä... Haluan tohon päälle. Jop. Onks mä kiipeä tohon? No en. Onks mä... No niin, tänne pääsee. Noin. Ei mennyt kovin pahaksi ihmettelyksi. Ja sitten... Ilmeisestikin tästä ylös. Joo. Kunhan tää nyt suostuis kiipeämään. Ja täällä mä teen... Mitä? Mut tuolla on ränne, tos on eihän mun tänne silloin pidä tulla. Vaan... Mä teen loppuviimeksi mitä? Onks mun nyt tarkoitus jotenkin tota seinää pitkin juosta ja sitten pomppaa? Mä en oikein keksinyt muutakaan. Huo! Yes! Ei ala sieppaamaan. Ei, hyvä. No niin. Ja sit täältä on ilmeisesti pakko ottaa pudotus, mutta se tähän näyttää ihan käsittämättömän korkealta. Eikö tää kuole tollaseen? Ei näe mä. Ei näe mä. No, ei se mitään. Onneksi mä en oo kovin niinku silleen... kiivasluonteinen tai mitään, niin mua ei rupee hajottaa tällaista. Onks... Se ei ole punainen nappi, toihin sanoin siihen, ei kannattu ottaa mitään huomiota, ottaa huomiota. Kuinka minä suomen kieli? Okei, vau. No, perkele. Vähintäänkin kyllä epäkäytännöllinen tää paatti siinä mielessä, että niinku, ei minkälaista reunusta. Mikä tän paikan funktio on niinku oikeassa paatissa? Minä en nyt. Mihin mä oon menossa? Tuolla kyllä helottaa punaisena, mutta miten tästä... Oh. No. Siinä tulikin vastaus sit siihen kysymykseen. Okei. Okay. Stay in cover and work your way towards them.
time to get some answers. Au. Stay low, Faith. Mähän oon! Miten se mua ampui muka? Ani. Such wow. Mihin sitten? Pääsenkö mä tästä yli? Pääsen, mut eihän tästä ollut mitään hyötyä. Eli tosta, no ei tää nyt sentään noin hoikka muijaa. Hömmä. Okei, elikkä mun pitää mennä tossa sitten yli. Ilmeisestikin. Ja tällä puolella mä teen jotain tosi hilpeet taikatemppuja. Todennäköisesti näin, mut nythän mä oon ihan avoimella. Ellei. Missä se snipari on? Se hävis. Okei. Okay. I don't mind. No. Missä se on? Koska joku minua ampuu. Hop, hop. Siellä. Siellä se Väinö on, mutta tota, nyt kyssäri kuuluukin, että... Pitäis mun vaan tästä sitten... Tälleen hyvin varovasti ujuttautua. Nö! Kuinka alhaalta alusta mä tämän otan nyt sitten uudestaan? Okei, vielä kun toi kaveri hakee itseensä parempiin tuliasemiin tuolla, niin mä selkeästi yritän samaa temppua uudestaan, koska sehän toimi äskenkin niin helvetin hyvin. Noni, liiku, liikehdintää, loistavaa. Eks mä nyt sit tästä morjestaan sitä? No hei, perkele! Hei! Okei. Okay. Mitä mä nyt sun kanssa teen? No perkele. No siis mitä helvettiä mä sun kanssa teen? Hei! This isn't funny! Hei! Ja pitääks mä... Mitä mä teen? Ja se tuli pikseläppäämään. Ja tässä ei niinku mikään oikein muutu keltaiseksikaan silleen, että... En mä... Tai punaiseksi lähinnä. Pitääks mä vaan painella tota haneen sitten? No ei tää nyt oikein mihinkään pääse. Au. Ja sit... Dude! Mitä mä teen? Ehkä mun idea ei olekaan tota, sit taistella sitä vastaan. Onks näin? No ei täälläkään kyllä oikein mitään oo. What? Ja sit se tekee ton. Mitä mä estän ton? Mä en nyt niinku ihan oikeesti ymmärrä. Ja taas! Ja taas! Siis mitä mä teen? Ja kun silleen niinku muutut tuon asekkaan punaiseksi, niin tota... Mä joten tiedä, että niinku... Vau! Wow. No niin. Googletuksen jälkeen mä löysin sellaisen vinkin, että mä teen tätä ihan oikein. Et mun vaan pitää tehdä nyt jotain vähän eri tavalla. Että siis kyllä idea on oikea, mut jumaa vittu. Jotenkin tälle mun vaan pitää toimia tässä ja saada sen ase hohtamaan punaisena. No siinä se olisi varmaan ollut, mutta ei kelvannut. Such wow. Siis... Mulla ei mitään sitä vastaa, että pelissä on haastavia bosseja, mutta tää, että kun tää ei aina edes saakelin promptia, että mä voisin tehdä tolle mitään. Siinä, ota se! Ei! Siis, vittu!
Okei. Okay. Teekö mä nyt sen oikein? Hii. Ihan taatusti olikin mies tuo. Noni. Loistava, eli se meni varmaan jonnekin tänne. Kiristävä peli on kiristävä. Huomaatko jotenkin muista, että mä rupean niinku pikkuhiljaa niinku hermostua tämän pelin kanssa? Pikkuhiljaa. Ja kyllä se on taas laittanut kaikki mahdolliset ovet kiinni, että saadaan nopeatempoinen peli taas vaihteeksi hidastumaan pikkusen lisää. Vau, alta pois näin. Ja. Mihin se muka... Oh. Perse! Yritän nyt. Yritä! Mä en tiedä, että välillä tää niinku suostuu tekemään noita kiipeilyjä. Sitten välillä käy vaan ihan tollanen, että ei, nyp, minä vaan hyvin paikallaan. Et kovin konsistentti tää ei oo kyllä tän touhunsa kanssa tää peli. Last him. No niinpä tietenkin. Karkuunhan se sitten meni, kun tää pelin kontrollit ei mennä toimia oikein. Kiipeä! Niin, ja sitten liikkus vielä. Kerrassaan mainioita kyllä tämä peli kanssa taas. Kerrassaan. Au, tuo ei varmaan ollut hyvä asia, mutta ei se mitään. Nyt tällä kertaa mä... saavutaan sitä jossain määrin. Paitsi, että mä otan hyvin kyllä lämää noista. Mä veikkaan, että se meni tänne. Eikä mennyt. Hei, jop! Ai! Careful, Fate. Joo. Varovasti, varovasti. Ja uudestaan tää sama paska. No, voi. Okei, okay, mihin se meni? Seriously, mihin? No niinpä tietenkin. Liiku! Siis tää mimmi pysähtyy ihan täysin. Ja sit mä teen mitä? Joo, siis... Hei, peli, nyt laitat kyllä niinku ihan pikkusen reilua temppua. No niinpä tietenkin. Yes. Yes. Haista peli paska. Mä oon ansainnut tämän voiton. Tää oli niinku semmoista ripulia kyllä tää mun räpeltäminen tässä. Ja peli oli vaikea. Njää. Mutta olisiko tämä mitenkään hirveän kaukaa haettu, että tämä mimmi on se tyttökaveri, mikä tuolla oli se, en muista enää sen nimeä, se blondi, jonka kanssa niin kun pelin alussa sparrattiin. Onhan sehän samannäköiset silmätkin, ne näkyy tuossa naamarissa läpi. TAN! Mutta pitäisikö tuossa päteä, että tuossa pystyllössä ei ammuksia, koska siinä on tuo luisti takana. Why Pope? His campaign was getting unexpected support, but he got stupid. Started making threats to the wrong people. High up people. He found out about Icarus, so they had you kill him. Him or me. Sorry about Kate. Didn't know she was your sis. Stormtrooper, ne ei osu mihinkään. Ai, siinä olikin ammuksia. Okei. Okay.
Multi-kill! Don't ask, Merc. Okay? Heard all I need to hear, kiddo. Listen, Krieg says Kate's just been tried. Already? Wonders of the Swift Justice Program, huh? They found her guilty, Faith. Of course they did. Convoy's taking her off to jail in less than an hour. Okay. Sitten kyllä mennään pelastaa sisko. No ei kai siinä. Joo. Mä sanoin, tällä kertaa pidetään vähän lyhyempänä tää sessio, että mulla on aina pieni rage pinnossa. Mä myös tuntuu, että mä en todellakaan halunnut jatkaa, joten toisin sanoen me jatketaan taas tässä seuraavalla sessiolla. Mä oon Mallis 82, tää on Mirror's Edge. Minu sieppaa. Huh. Mut ehkä tää tästä vielä paremmaksi muuttuu. Rarge! Joo. Morjes seuraavaan kertaan. Uli!